No niin joo, tervetuloa katsomaan uutta videota. Tänään pelataan väärällä kädellä, eli vasurilla. Harviella joku neppirata, niin juu. Tässä on tämmönen väylä, joka on väylänopasteen mukaan 43 metriä, mutta ehkä 20 metriä. Niin tohon metodilla vähän vasuriin. Katsotaan nyt mitä tapahtuu. Tuolla tulee. Ei tuu mitään. Ai. Joo. Täällä on muuten sataa lunta, ei. Lähetä heittää linkillä vaan. Juu. Houli vaikka ekalle. Katsotaan tuottaako putti vaikeuksia. Tuottaa kyllä, vittu ihan varmana tuottaa. Miten tää toimii? En mä tiedä. Jotenkin näin. Tää ei ollu vuona. Juu, tosiaan täällä sitä on lunta ja nyt on joku mikä lokakuun puoliväli. Ai. Onneks on vielä kesää jäljellä. Onneks on. Noniin, ja Veikalla 4 metrin jännittävä putti nyt vasurilla. Jännittää kyllä oikeesti tosi paljon. Mitä on? Sehän uppoo. Tähän näyttää. Tuurilla. Kamera kädessä, vasuri nosto. Tosiaan tässä lukee sen arvonnan voittaja, joka voitti sen DD:n, mut joo, F3:lla. Nyt taitaa olla oikeesti 40 metrinen, no. 40 tuolla kori ylämäki väylä. Tää olla bagin alivakaan kiekko, niin tuolla vähän lähetään noin. Sieltä hyssä. En mä itse mitään hyssää. No ei, en usko. Antsaa ehkä. No siis! Se lähti ihan hyvin, mutta se meni vähän väärään suuntaan, mutta joo. Formi tikis kyllä. Meikäläinen lähti heittää MD3:lla. Tosi kulunut, niin jos sen sait tohon niinku suoraan menee. Koitetaan ottaa vau. Wow. Tää on vittua. No, se tuli tonne rinteeseen. Se on supu. Kori on tuolla. Tää hyssää vaan. Kainala hyssää. Niin. Ah, ei vittu. Ja taas kiroin. Roopela nyt. Nyt pitäis sit opetella taas puttoamaan. Tässä on niinku kymppi. Pitääks laittaa? Mitä? Ehkä näin. Ehkä näin. Näyttää aika hyvältä ainakin. Kiitos. Pieni vähän mut. Taas tämmönen 5 metrin pitäis olla nosto, mutta vasurilla ei ehkä niin helppo. Koitetaan laittaa sisään. Herra. Meillä. Ja taas nostellaan. Nösteleepi. Oh. Täällä samalla MD3:lla etään tohon. Se on mutta pieni ansafleksi. Flexi jos sais tohon. Kun etä riittää korille asti. Testataan. Ja se jäis niin paljon käteen. Niin. No joo. Möriin. Noni, tästä on taas F3:sta ja en tiedä osaanko mä laittaa antaa, mutta mä testaan. Vähemmän. Näin. Aika hyvältä näyttää. Pitkät vauhdit. Vittu! Käyn joo. F3:lla. Se on tossa noin. No siis vähän meni. Hyppöputti. Hyppöputti, no niin, C2. Voi mennä aina. Ihan hyvä yli on. Kori siis. Ai antsaa. Pikkuinen antsa tohon noin. Okei. No. No. Siitä saa vielä putta. Hyvä seitti.
pienen antsan jos sais. Tää on mun saa yksi tässä päivä. Aika vaikuttaa, kun on tommoista neljä mitään palasta. Ei perse. Mega bogi tulossa. Ei kai. Kyllä tästä nyt menee. No nyt ajetaan. Joo, jee. Koitetaan heittää vataa sitä LMD3 ihan täysin tonne jonnekin. Katsotaan mimpeliä. No. Ollaan aukeella. Lähti vähän. Aika hyvin pääs aukeelle. No niin tota, vähän pidempiä väylä 74 metriä. Tää on sitä läpi kolmosella. Tähän on luottoa nyt. On. No aukeelle! Juu. Oh. No niin, tää talvi tosiaan yllätti. Talo yllätti. Yllätti talvi autoni. Yllätti fribaajat, mutta no. Vasu... Oho, väärähän sitä. Aika pitkä matka vielä vasurilla. Oh. Tuolla on kunnon vauhit ja tässä ei haittaa, vaikka vähän jää käteen tai jotain. Niin ei niin paljon. Näyttöhyssä moukka. Mitä? No joo. Taas laitetaan ja puttia. Pääsi puoleen väliin. Niin. No. Testaa linkki paikoilta. Pitää tämmönen pieni hyssy. Tai no, katsotaan. Oho. Se osaa jopa heittää. Tää hyvän tarjauksen, että jos me laitetaan tästä sisään, niin saa möhöveli. Kona ollaan. Voi jumala! Haariputilla. Sata yksi metrinen väylä. Tästä on vähän semmoista antsalinjaa. Joo, joo. Ho? Ei kohaa. Vi, päästi ehkä... Ai pore! Niin. Mä tiedän. En kyllä per... Mut se feidaa toisaalta tonne järveen. No joo. No joo, se on kyllä... Dead. Tää on jo tommosia oikeet. Oispa. Ei riitä välttämättä oikealla, eikä meillä tonne korille. Joo, DD-llä. Kyllä se ei kattaa poskea. No kaahalla. Okei. Okay. No voi! Miksi lähtee tolleen? Mä en saa laittaa antaa. Mitä kevää? Pakko vaihtaa vähän kiekkoja, niin otetaan nyt välillä CD1. CD1. Kiitos siis Mani. Jorella testaa. Ai Jore? Ei, kori tosiaan tuolla. Mä heitän tuota jokeen päin, niin sitten veidaa tonne. Juu juu. Kun kuulostaa hyvältä. Joo. Pitää mitä linkki hyvin äsken paikoiltaan, niin heitän uudestaan. Vähän pidempi matka. Vai niin. Samanlainen. Pienellä väbällä. Ai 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 ai. Vähän 8 metriä putta. Yli astuttu. Pikku hiljaa. Mutta se on hyvin vinos vasuntoja. Vähän vinos. Missä moukari? No voi! Semmoista puttia sisään vois laittaa. Mä oon Raselässä. Ei mene kameraselässä. Vois mä seiftää ja voi? Voit. Mä haluun seittää. Laitaanko sisään? Kunnialla maali. Vielä oikein käypä kovaa. Kova putti. Kunnolla. Ja Veika voittaa tämän skaman. Skaman parasta.